Moi, tässä on Janne ja Reijo. Terve. Terve. Meillä on tänään teemana katsoa vähän viimeisimpiä ravintoympyröitä ja ravitsemussuosituksia ja nimenomaan näiden kuvien valossa. Ne on ollut ympyröitä ja nyt ne on kolmioita. Me lähdetään täältä 50-luvusta. Me ollaan Suomen Kuvalehdelle kiitollisia, ne teki jutuja. Sieltä on muutama kuva, mutta sitten on aika paljon kuvaa myös näistä ihan uusimmista 2000-luvulla ihan tän ja viime vuoden jutuista kanssa. Yes, ja tässä on 50-luvun ensimmäinen ravintoympyrä, jota Paavo Roine Helsingin yliopistosta on ollut tekemässä. Ja tässä nyt näkyy esimerkiksi se, että kaikki vilja käytännössä, mikä tässä on, niin on tätä, mitä nykyään suositellaan, täysviljaa, ruis on pääosassa tässä. Ja jos katsotaan öljyjä ja rasvoja, niin voi on ollut tärkeässä roolissa, jos verrataan sitten nykypäivän suosituksiin. Ja jos mennään tuonne lihasektorille, lihakalapuolelle, niin sieltä puuttuu prosessoitu liha ja kalaa on mukana. Kala on lähinnä järvikala, liekki muikkua tuo nyt sitten ahventa. Ja sitten kasvisten ja juuresten osuus on kutakuinkin saman kokoinen kuin se on ollut vuosikymmenet, mutta sieltä puuttuu noin eksoottisemmat hedelmät, jotka on tullut vasta sitten 60-70-luvulla ehkä kauppoihin enemmän. Sitten mennään 70-luvulla ja heti ensin silmiin pistää toi viljatuotteiden muuttuminen, eli siellä on nyt tullut sitten jotain tuommoista patonkia tai sämpylää mukaan. Ja seuraavaksi voisi tuosta napata ton, että voin alle on joutunut ahdinkoon. Margariini tässä on sinne ilmaantunut, sitä ei ollut tuossa äsken, mutta kasviöljy on siellä edelleenkin. Ja kalasta ehkä semmoinen havainto, että tuonne on ilmestynyt lohikala 70-luvulla tuonne järvikalojen ja pienkalojen rinnalle. Ja kananmunia on muuten 3 70-luvun ravintoympyrässä. Sitten 80-luvulle sieltä on nyt mun mielestä aika radikaaleja muutoksia, jos eka mennään tuonne kalasektorille, siellä on tullut prosessoitua lihaa, eli on nakkeja ja nuo lihapullotkin nyt vähän näyttää semmoiselta kaupan lihapullilta. Ja se on aika mielenkiintoista, jos ihan viimevuotista tutkimustietoa katsoo, että se prosessoitu liha ei ole ehkä ollut se kaikkein terveellisin vaihtoehto. Kyllä, siellä on veriohukaisia, joita meillä ainakin kotona 70-80-luvulla syötiin varsin usein. Sitten kananmunia on nyt jostain syystä 5, äsken niitä oli 3. Tässä tietysti pitää jättää pieni pelivara sille, että onko Suomen Kuvalehti millä periaatteella koostanut näitä ympyröitä ja millä tarkkuudella. Ja jos mennään tuonne leipäviljasektorille, niin edelleen, niin kuin voisi sanoa, tärkkelyshöttö on vähän saanut tilaa, eli siellä on tullut pullia ja vaaleita leipää enemmän kuin edellisessä. Ja mun mielestä kasvisten osuus on vähän pienentynyt. Joskin se peruna on otettu pois tuolta kasviksista, mutta perunamäärä on kasvanut samalla, kun se on saanut oman lokeron. Ja pastaa nyt sitten vaan hyvin vähän ja riisiä tässä ei ole sitten ollenkaan. Ja sitten sanoitko sä tuosta Tanu Rasvoista sanoi, että margariini on saanut niskalenkin tuosta voista, voi on kääntynyt alle 80-luvulla. Joo, ja seuraavana vuonna se sitten, tai vuosina 10, niin se voi on sitten lähtenyt sieltä kokonaan pois. Joka on sitten tavallaan se aika iso muutos, kun se on kuitenkin ollut sieltä 50-luvulta asti tuossa mukana. Kyllä, ja sitten prosessoidun lihan ja lihajalosteiden määrä on vähentynyt, joskin sinne on tullut lisää sitten tuollaiset leikkeleet, metbrustin tyyppiset, ja kananmuna on ehkä vähän vähentynyt. Jotenkin tässä mun mielestä korostuu tämä maidon rooli, kun täällä on tällaisia purkkeja monenlaisia. Sitten väriä on tullut kasvisosastolle selvästi lisää, että täällä on enemmän näitä appelsiinia ja värikkäitä hedelmiä kasviksia ja mehut myös mukana. Eli siinä oli ruokaympyrät ja sitten 2000-luvulla on alettu suosimaan tämmöistä pyramidikolmiomallia. Ja 2005 kun katsoo, niin siellä on pohjalla viljatuotteet. Ja tässä pyramidimallissa, jos vertaa äskeiseen, niin ehkä tämä viljaosuus on jonkun verran kasvanut. Se ei mun mielestä siinä kuitenkaan ollut se kaikkein isoin aikaisemmin. Niin se on tässä kivijalaksi tavallaan kuvattu, jonka päälle rakennetaan kaikki muu ja kasvikset tulee seuraavassa vaiheessa. Ja sitten maitotaloustuotteet, liha ja kala tähän päälle. Ja ihan kärkenä täällä tämä rasvaosuus. Ja tähän ihan väistämättä
tuo semmoisen vähärasvaisen leiman tähän. Joo. Ja jos miettii viimeaikaista keskustelua, että sit vähärasvaisuutta on pidetty ehkä tietynlaisen viestinnällisenä virheenä, niin tossa se ehkä just sitä on. Näin on. Että onko se sitten ollut todellakin se tarkoitus vuonna 2005 tai ei, mutta tämän mielikuvan tämä joka tapauksessa eittämättä herättää. Sitten jos katsotaan tätä Sydänliiton ja Diabetesliiton uusinta Itämeren ruokavaliosuositusta, joka ilmestyi viime vuoden lopulla, niin tässähän on käynyt niin päin, että nämä kasvikset, jotka oli 2005 keskellä tätä kolmioa, niin onkin nyt täällä niin kuin kivijalkana alimmaisena, marjat, kasvikset, hedelmät ja niin edelleen. Joo, ja kyllä se niin kuin suhteellinen osuus on myös aika iso tossa, että se menee aika korkealle. Kyllä. Että jos pinta-alasta laskisi, niin voisi sanoa, että 50% on nyt kasviksi. Tuosta tulee kyllä ainakin se puoli kiloa, mikä on suositus. Ja täällä on nyt sitten ravintorasvat on täällä niin kuin aika huipulla. Kananmunan määrä edelleen vähän niin kuin 2005, 1 kananmuna puoliksi. Siellä on lihajalosteita aika vähän, mutta grillimakkaraa uskalletaan syödä silloin tällöin. Ja ehkä se mitä tuolla ei niin kuin noissa aikaisemmissa ollut, niin herkkuja täällä on myöskin sitten huipulla laitettu. Sieltä on rasvat tippunut pois. Ja tällä tavalla nämä on edistynyt ja näitä on ehkä vähän vaikea verrata, kun välillä mennään, tai siis siirrytään ympyrästä kolmioon, mutta kyllä nämä hyvin havainnollisia on nämä kuviot. Ja mitäs jos katsotaan sitten, kurkistetaan vähän ulkomaille. Eli Harvardin yliopisto, jos nämä aikaisemmat oli suomalaisten ja valtion aloitteena tehty, niin tämä on Harvardin yliopisto ja Harvard on tehnyt pitkään näitä suosituksia ja nämä on pikkusen erityyppisiä, lähtenyt tavallaan käsittääkseni tietysti kritiikistä näitä valtion suosituksia kohtaan, eli näissä on pieniä painotuseroja. Ja mun mielestä yksi keskeinen painotusero on se, että noissa aikaisemmissa suosituksissa, esimerkiksi kolmiossa, niin rasva on ollut kuitenkin öljyt aika tuo niin kuin ylhäällä, mutta tässä se on jo sitten tuossa heti niin kun puhutaan mitä syödään, niin siinä aika alaosastolla ja pähkinätkin on mainittu tuossa suht keskeisessä asemassa. Pähkinöitä ja siemeniä, papuja, niitä ei ole missään suomalaisessa ruokavalioympyrässä, ainakaan näissä Suomen Kuvalehden piirtämissä. Ja sitten se, mikä mun mielestä tässä on iso juttu, täältä puuttuu punainen liha ja se on laitettu tänne kärkeen ja kärki tarkoittaa sitä, että käytä hyvin säästeliästi. Ja se, mikä mulla pistää tässä myös silmaan, niin tätä ei ole yritetty pelkästään tällä kolmiolla kuvata, vaan tänne on lisätty näitä sivun näitä tekstejä ja huomautuksia. Ja täällä esimerkiksi sanotaan, että käytä säästeliästi sokeria ja suolaa ja perunoita, joka oli jos katsottiin niitä suomalaisia suosituksia, se oli aivan niin kuin keskeinen siellä. Ihan tähän niin uusimpiin 2000-luvun suosituksiin saakka. Ja mitäs kommentoisit tästä vasemmanpuoleisesta osastosta, jota ei ole ihan... No joo, siinä on tullut pikkusen alkoholia mukaan, tai verrattuna noihin suomalaisiin. Se on varmaan kulttuurikysymys. Ja sen lisäksi on tullut näitä ravintolisiä, eli monivitamiini ja mahdollisesti D-vitamiini. Joo, ja alkoholista sen verran vielä, että se näyttää olevan aika punaista väriltä, että siellä ei ole olutta eikä viinaa, ja ilmeisesti sitten tulee sieltä Kalifornian viinipellon sadoista tää viini sitten mahdollisesti. Ja jos me päätettäisiin tähän, haluatko se Janne summata tässä? Joo, tää on kanssa tullut Harvardista, niin heillä on tullut taas ihan uusi tämmönen niin kuin, ravitsemus, terveellisen syömisen opas, ja tämä on aika mielenkiintoinen, koska heidän näkökulma on se, että me ollaan tavallaan palattu juurille, eli hekin ajaa tämmöistä niin kuin aidon ruoan asiaa, ja tavallaan tämmöisestä niin prosessoidusta aikakaudesta niin yhä enemmän arvot ohjaa siihen, että mahdollisimman aitoa ja tuoretta. Ja tämä on sinänsä hirveän mielenkiintoinen. Me tuossa äsken käytiin näitä läpi, niin Suomen 50-luvun suositukset alkaa muistuttaa aika paljon tätä Välimeren suositusta. Ainoa ero on tietysti se, tai voi olla muutakin, mutta keskeinen ero, että voi puuttua näistä uusista suosituksista.